Hirvee, ne hampaton läski, kun ei kalasta tykkää, niin täällä on sitten testattavana riipisen savustettua mulkkua öljykastikkeessa. Jaha. No, se pitää testata, vaikka ei kalasta tykkää, niin jos makuaisti olisi vaikka muuttunut tässä viimeisen muutaman päivän aikana. Tästäkin jäi taas tämä. No kumma, kun ei näitä hylökkiä saa tehtyä, että pysyy toi klipsi kiinni. Tuoksu ei ole mitenkään herkullinen ja sieltä otetaan savustettua mulkkua. Tuolta se näyttää siinä hyvin öljyssä lilluneita. Ja sitten maistamaan. Ei ole kala edelleenkään meikäläisen juttu. En ymmärrä, kuka oikeasti voi tämmöisestä tykätä. Maistuu pahalle. Ei. No kun on pysynyt jotenkin sen tää sisällä, niin annethan tälle arvosanaksi 0.5/5. Oikein huippuarvosanat taas kala sai. Mutta jotta ruoka ei olisi liian hirveellistä ja saa makua pois suusta, niin otetaan vähän maitoa. Oi, tekipäs, hyp. Noi, mukavat päivät kaikille. Se on Mortonkin.